Seniori 3 vakiotanssien finaali ja toivotetaan lattialle tervetulleeksi pari 171 Markku Vinkaharju, Sari Laurikko, Lumenvai Helsinki. Pari 176 Taivo Lillo, Martinello, Krause, Tallinna. Pari 178 Tapio Luttinen, Tarjo Luttinen, Nix Lahti. Pari 179 Jorma Aitamulto, Raila Aitamulto, Parvetti Hyvinkään. Pari 181 Ari Hinttu, Marika Puuström, Rolling Vaasa. Ja pari 189 Ari Lindgren, Saku Lindgren, Dance Team Tampere. Ja niin hitaalla englantilaisella valssilla aloitetaan tanssia. Olkaa hyvät. Tangon askelin jatkuu tämä vakiotanssi finaali. Olkaapa hyvät. Tahtis Tammosta. Seuraavaksi, jos seniori 3 kappitanssijat tanssisivat meille Wienin valssin, niin oispas se kiva. On pakko. Olkaa hyvä.
Näin, kiitos paljon. Ja sitten jatketaan Slow Foxtrotin parissa ja tahtiin. Olkaa niin hyvät. Näin, kiitoksia. Ja niin se on, että tämän Seniori 3 Cup vakiotanssi finaali urakan päättää ei enempää eikä vähempää kuin Quickstep. Hiljasta mennään, olkaapa hyvät. Näin, kiitoksia. Seniori 3 Cup-tanssijoiden vakiotanssi urakka oli tästä. Kiitoksia siitä. Ja kuten lupasin, niin pidetään semmoinen 10 minuutin mittaustauko. Pelikello on tuolla